Moi, se on Rikots täällä taas ja no niin, ei mulla muuta oo kuin tänään vaan tämmöstä tää random pelailua, että mä mietin, että mä pelaan tässä hetken Clash Royalea ja sitten mä näytän niinku Clash Royale vähän niinku statseja, mitä mulla on nyt, kun mä vaihdoin dekkiä. Dekki on nykyään tämmönen, kun se oli ihan liian kallis, se oli just tämmönen joku 4,1. 4,0. Nyt tää on toiminut ihan hyvin. Mulla on täällä tämmösiä kaikkia kivoja. Mitä sais kohta? Seiskalla ja ton saan kohta. Tän Xbobin mä sain just vähän aikaa sitten. Joo, ei mulla niinku oikein muuta täällä oo semmoista niinku ihmeempiä, paitsi tää skelearmi, mitä mä otan tosi paljon. Mä en nyt harmikseni saa sitä edes ostettu täältä. Muuten todellakin laittaisin sen sinne. Pyydetään täältä vaikka... Eipä täältä tietenkään skelearmi, se on sen verran parempi kortti. No pyydetään taas näitä. Mä oon pyytänyt noita melkein joka kerta. Mut joo. Saan kohta Crown Chestin. Mut se ei varmaan tuu nyt tähän videolle. Otetaan täältä nyt ihan vain niinku joku random suosittu peli, jota en ole vielä pelannut. Koska sit se tulee niinku itselleni uutena. Olen pelannut Rolling Sky. Okei. No katsotaan täältä joku, mikä näyttäisi vähän jännemmältä kuitenkin. Ei täällä kyllä ole hirveästi mitään nois. No kokeillaan, saaks mä tätä edes. Onko mulla tarpeeksi tilaa? No, on. No mennään siksi aikaa vaikka tänne Clash Royaleen takas, niin ei tarvii. Voi käyttää ajan hyödyksi. Clash Royalelle mä antaisin niinku pisteitä, mitä mä oon ite pelannut, niin ehkä... Jos mä nyt alkaisin arvioimaan niinku 10 aina, niin... Tai niinku numeroin, niinku kouluskin on, niin... Kyllä se olisi varmaan niinku 10. Koska en mä niinku keksi tästä mitään, mikä ei olisi hyvä asia. Kokeillaan tämmöstä. No niin, mä voin tässä... Voi vitsi, kun mulla alkaa taas lagaattaa. Tämä... Sinä laittaa aina vaan heti kun saa. Kuljetetaan joukot vaan nopeammin, ei tässä oikein muuta oo. Joo, siitä ihan niinku 1 toveri jo alas. Se voi nyt tää lagaa taas ihan sairaasti. Voi vitsi, noi kerkee nyt tehdä tuhojaan niin paljon. No, kyllähän mä pärjään silti ihan jees. Vaikka tää nyt peli ei osaakaan pelata itteensä ihan niin kuin pitäisi. Nyt jopa oli hyvä. No toi Gajantti tulee ihan myöhään. No niin, nyt tää alkoi taas toimia.
Voi vitsi. Viimeinen tyyppi, johon haluaa aina minkä haluaa kohdata, on just toi Pekka. Mutta toisaalta se on itselleen käy vaan näyttää mulle, että miten kova se on. Et tekee sitä vaan enemmän ja enemmän mieliä vasta noita chestejä pelaa tätä. Kun huomaa miten kova se on, jos ymmärrätte. No niin, siinä Double Wizard on ihan kiva. No niin, ja 2 toveria. Ei aivan. Mä jo elättelin semmoista kivaa asiaa. No, käy se näinkin. Ja 3, ei vaan 2, 0 voitto. Tämmönen tää mun dekki on, että no niin, oiskohan se nyt ladannut, onhan se. Toimii ihan hyvin. Mut siinä oli nyt arvostelut ja pelit tälle Clash Royalelle. Katsotaan missä on meidän uusi pelimme. Ja vieläkin täällä. 8 palloa.